me voitais tämän suhteen sit lähteä pikkuhiljaa seuraavaan ohjelman numeroon, ja meillä olisi seuraavana Naanatin tuolla pelailemassa hassun hauskoja pelejä tuossa Sermin takana, ja me oikeastaan voitais ottaa kuvayhteys suoraan seuraavaan studioon ja antaa Naanatti meille ohjat. Kuulutuksienkin mukaan seuraavana pasianssi. Joten tässä vielä pieni hetki pelaillaan pasianssia, kun odotellaan, että meidän Legot saapuu studioon. Ja sen jälkeen pelataan tämmöistä yhteistä piirre ja arvaa -tyyppistä Lego-juttua. Eli rakennellaan Legoista ja saatte sitten siellä yleisössäkin arvailla, että mitä rakennellaan, mutta tovi vielä joudutaan odottamaan, että Umekara pääsee paikalle. Mulla ei nyt tietysti kyllä tässä mä näy mitään chattejäkään, että sen kun olisin vielä virittänyt tässä järkeään, mutta eiköhän tää nyt mene näinkin. Onneksi meillä on aina tämmöisiä hyviä ideoita takataskussa. Niin kuin pelataan Legoilla ja pelataan pasianssia. Alkaa kyllä aamun jälkeen olla kaikki jutut vähän niin kuin höpistyi jo. Näin extempore tuntuu, että ei meinaa löytää jutujuutta. Ja meidän Legomme on saapunut paikalle. Tämä minun pasiansin pelu jäi hyvin lyhyväksi. Otetaan nyt, että saadaan tuosta nuo Legosetit tuonne olohuoneeseen valmiiksi ja mennään sitten sinne. Jos joskus tuntuu siltä, että joku kurkkii ola yli, kun pelaa pasianssia, niin minusta tuntuu, että tämä on niin kuin potenssiin 20. Oi ei. Jos tästä päästään semmoiseen senimäiseen tilaan, että eilen on tuijotettu Tetristä ja nyt voi tuijottaa sitten, ei kyllä niin speedrun pasianssia.
mutta ei sillä. Olen kyllä joskus harrastanut speedrun-pasianssia tämmöisillä ravintolan pöydiltä löytyvillä pelikoneilla, jossa oli pasianssit ja laittoi euron ja sai pelata niin ja niin monta peliä. Ja sitten kun aina sillä yhdellä ja samalla koneella pelasin, niin halusin aina rikkoa sitten edellisen ennätyksen. Ja täytyy sanoa, että ihan jokunen euro ehkä saattoi siihen koneeseen upota ja se ei ollut edes niin kuin silleen, että siitä voisi voittaa mitään takaisin. Se oli kyllä ihan hukkaa heitettyä rahaa. Mutta kyllä, yhden pasianssipelin ehkä 48 sekuntiin pystyy pelaamaan kahdella kädellä kosketusnäytöllä. Että jos vauhtijuoksussa olisi niin kuin tilausta pikapelipasianssille, niin olen kyllä niin kuin up for it. Voisin alkaa harjoittelemaan. Jei. Kauheella viiveellä tulee. Noniin, speedrun pasianssi saa kannatusta. Alusta. Tää kun pelaa vähän niinku kaikkea randomi vaikeustasoa, niin sitten ei oikein meinaa muistaa, että nämä ei olekaan nämä ekspertit ihan läpihuutojuttuja. Pelaan siis paljon myös pasianssia, lähinnä silloin, kun täytyy keskittyä kuuntelemaan jotain. Koska se pitää hyvin silleen aivottomana toimintana ajatukset kasassa. Kyllä ihan solmussa. Kun saisi edes nakkiveneen tähän taustalle soimaan. Eihän se tuossa kaukana olisi varmaan, mutta... Ei.
Primetime pasianssi ja nakkivene. Jes, nyt alkaa olla kohta Lego-hommat valmiina. Otetaan pikkutauko ja mennään sitten arvailemaan, että mitä rakennellaan.